Jyrki Aho, koulutukseltani mä oon liikuntatieteen maisteri. Mä toimin Pihlajalinnassa liikuntafysiologina. Alun perin hän juoksumatto on 1800-luvulla ollut Englannissa niin vankien rangaistusmenetelmä. Niin, siis jotkuthan kokee sen liikunnan ehkä rangaistavanakin, että mun pitäisi liikkua, jotta voisin paremmin, jotta toimintakykyni säilyy, mutta mä en tykkää liikunnasta. Mikä motivoi meitä? Toisella taas on se niin, että se on rangaistus, jos ei pääse liikkumaan. Meitä on hyvin moneen junaan. Parasta työssä on oikeastaan tilanteet, että meille tulee asiakas tai potilas ja hänellä on selkeä ongelma, mikä painaa häntä. Se pyörä ei kulje siihen malliin, kun pitäisi. Kovilla kuormituksilla tulee jotain hengitysoireita, sykemittari näyttää ihan käsittämättömiä lukemia. Sitten siinä pitää miettiä se, että millä kuormituksilla, minkälaisilla protokollilla me päästään käsiksi niihin ongelmiin. Ja ylivoimaisesti parasta on sitten se niin, että sieltä löytyy joku selittävä tekijä. Ja mahdollisesti, jos sieltä tulee vielä sellainen kiitosviesti, että tämä oli mahtava joku kysymys, johon vastaamalla joutuu haastamaan oman ammattitaitonsa ja tietämyksensä. Ja sitten jos näkee jossain sosiaalisessa mediassa, että hei, että täällä paikassa niin oli huipputesti, että kannattaa mennä, niin se on se palkitsevin kuvio.